Hyvää joulua, Ripet Films toivottaa. Tälle vuodelle nyt ei tullut joulukuusen hakureissusta video tehtyä. Se tuli niin jotenkin nopeasti tämän vuoden joulukuusi haettua. Ja aika hieno saatiin tällekin vuodelle. Toivon mukaan on tälle vuodelle ollut mielenkiintoisia videoita ja ensi vuonna me jatketaan taas videoiden tekemisellä ja katsotaan sitten taas uutta mielenkiintoista kuvattavaa. Ripet Films toivottaa kaikille katsojille ja kanavan tilaajille hyvää joulua. Moi!